Se on mulla ilmasta täällä. Tää touhu, että täällä on niinku korvat ihan paskasia ja ketään ei... Voisitko vaikka siivota täällä välillä ja... Hei, tuo mulle lisää jaamekta, se loppuu. Niin että näin. Ja tosiaan tää on tää... alsa.org. Käykää sillä sivustolla. Mut haastettiin, kiitos Pirisen JP. Ja mä haastan kanssa ite tähän juttuun mukaan. Totta kai Äänekosken paikallislehden päätoimittaja Terho Vuorinen. Sä haluat jotain uutisia, niin tee itsestäsi nytten uutinen. Ja sitten myöskin kiitos Roastista, mikä toisena kaverina Teppo Seppänen. Ja kolmas kaveri, jonka haastan tähän juttuun mukaan, niin hän on viettänyt koko kesän lämpöisessä auringonpaisteessa, viettänyt lomaa koko kesään. Eli nyt olisi aika vähän viilentyä ja vähän päästä tästä lomatunnelmasta eroon. Eli Opa Rissanen, sinä olet se kolmas kaveri. Pistäkää videota tulemaan. Silleen.